Hyvä Mulletanian keisari, tänä viikkona tapahtuu kauheita. Nimittäin... Mulletaniaa... ei... ole... karkki... päivänä. Donald Trump. Tietenkin tietää, miksi olette täällä. Olette itse asiassa Mulletanian tulevia pelastajia, jos siis selvitte, tai siis jos pelastatte Mulletanian, koska epäilen hyvin vahvasti, että Donald Trump aikoo laskea plutoniumia olevan valtakuntamme viemäri verkostoihin. Kysymyksiä? On. Mitä se plutonium on. Alkaa kuselko tormia! Häipykää sillä! No, mutta muutakin huolia! Häipykää! Aika. Olen Ville Länsi, viemäristä ihmistenettiä, ja toi pelastus maksoi 100 euroa per nuppi. Rahat tuota tähän läjään. Me ei nyt taida olla rahaa. Nää lasit on 200 verran arvoisa. Ne oli. Ei oo enää. Niin, tästä tulee sitten velkakirja 50% korolla, plus mä seuraan teitä, kunnes te saatte sen velan maksettua, onko selvä?
Tota on kysymys, että me kuultiin, että täällä olisi jotain plutoniumia. Tiedätkö missä se on? Mä taisin nähdä jotain sen suuntaista tuolla. Kiitos. Ai on. Mitä me tässä hellätte? Toi plutonium on vanhentunutta. Onko tää koko meidän juttu ollut ihan turhaa? On. Katsokaa vaikka tässä sitä plutoniumia on. Ei tee mitään vaikka sitä on kädessä. Eikö mä olisi silti joitakin sankareita? Varmaan. Saadaanko me siis se palkkio silti? Varmaan. No, saitte mitä saitte. Minulle kuuluu se nimellinen 98%. Eli teille jää 1% siitä. Ai per henkilö? Niin. Molemmille 1%. Mä oon tiedä historiaa. Kaikkien aikojen suurimpana koskaan eläimeinä, ihmisinä ja suurimpana saattuna. Mutta saatte lahjaksi. Siis kunniaksi. Siis me pelastettiin maailma ja saatiin tikka. Jee! Yeah. Tai no ne kuuluvat minulle, muistatteko 98% sopimus? Tai no, saatte pitää kääreet, jos haluatte. Älkää kuunnelko tuota. Onhan karttapäivä. Ja minulla on täällä 2 tikkaria teille molemmille. Nyt on karkkipäivä. Thank you.